saatan. Apua! Minä tipun. No hei, mitä me teemme? En tiedä. Meidän on etsittävä Mitä hänet. mä otan? Missä sinä olet, Missä poikula mies? olet? Missä olet, poikula? Minä olen kaivossa. Poikki. Missä hän on? Hän on kaivossa. Minä olen täällä. Hän on kaivossa. Pelasta hän. Hei, mitä? Missä sinä olet? Missä olet, poikula? Me autamme sinua. Autamme. Tule ylös. Täällä. Oi, oi, vaihdoin vatteri äsken. Tule takaisin. Meillä oli sinua niin ikävä. Katsotaan, mitä tässä lukee. Jos tiput kaivoon, olet kirottu. Oi, ei. Tiput kaivoon. Ja myös ne, jotka ovat pelastaneet sinut. Eli me olemme kirottuja. Kyllä. En ole koskaan Mutta tämä ollut voi kirottu. auttaa. Mitä se tarkoittaa? Minä olen strippaamaan. Pidän siitä niin kovasti. Oi, annan sinulle lantin. Toivon, että hän strippaa minulle muulloinkin. Rakastan häntä. En ole kertonut vain Marinalle sitä. Hei, nimeni on Tee Sabrina. sinäkin jotain. Minä toivon samaa. Oi, olisi se ihanaa. Haluaisin nähdä kaiken. Hei, Minä olen aina. tiedä mitä toivon. Tämä samaa kuin... Tai siis toivon, että näen hänet strippaamassa. Siis puikella miehemme. Oh, hyvä toive. Minä haluan stripata teille. Mutta me toivoimme sitä. Sinun täytyy. Kyllä. Kyllä. Me haluamme sitä. Kaikki. Everyone. Kyllä, minä rakastan häntä, mutta en sinua, Marina. Mitä? En Etkä enää. rakasta minua. Mutta anteeksi. En enää. Minä lähden pois! Minä jätän sinut hyvästi, Justus! Hyvästi, Marina! Oi, mitä? Me rakkautamme! Me rakkautamme! Mutta minua... Voi, minä rakastan sinua. Mentäisinkö? Mennään. Mutta katso! Kolikko. Minäkin voin toivoa. Mene Odota. takaisin, rakas. Tule Mitä myöhemmin. siitä, mihin jäimmekään? Älä mene! Tule myöhemmin. Laita peti valmiiksi. Hän on niin ihana. Katso tuota persettä. Sillä välin linnassa. Oi, olipas aika hyvä. Pitää laittaa Aika mitäs teet? Minä tulin kukulin ääniä. Et sä tulla huoneeseen, sinun pitää koputtaa. Mutta äiti, en tehnyt täällä mitään. Kukaan ei yritä. Minä en usko sinua. Minä näin, kun Hyponis tuli täältä. Hän laittoi nappia kiinni, ettei sinä ole vain sanotut niin. En tietenkään. Vannon isänmaani kautta. En ole. Hän ei tiedä mitään. Mutta minä tiedän. Minä rakastan niin häntä. Mutta miten? Enemmän kuin taivaan tähti. Mutta voi ei, mitä tapahtuu? Tähtiä? Tämä on varmaan rakkautta. Voi ei. Tällainen olo on olla rakastunut. Tämä on ihanaa. Tämä on mahtavaa. Voi ei, en näe enää. Rakkaus sokaisee minut. Rakastan puikulamiestä, rakastan.